hetken ja Karppinen nyt istuu tuolla jäähyaitiossa. Katsotaan, istuuko pitkään. Voi olla, että joutuu myös tuolta päätyovista lähtemään pois. No, siihen kun se saisi pysäytettyä tuon kuvan. Tuollahan herroilla on kuva pysäytettynä. No kyllä siellä taittaa Karppisen olkavarsi. Ylitalon päähän osuu ja pahoin pelkään, että 5 plus 20 tästä IPK on Atte Karppiselle kyllä tuon tarkastelun jälkeen tuomitaan, mutta ei mennä vielä asioiden edelle. Tarkkaan totta kai tilanne siellä käydään läpi. Nyt se on ratkaistu ja se on aivan pieni hetki, niin se tuomio sieltä annetaan. Vielä siinä ei Karppiselle kyllä tuomarista mitään sanoa Huttunen ja päähän kohdistunut taklaus ja pihalle lähtee Atte Karppinen 5 minuuttia plus 20 ja